Свищавка. Mennään takaisin alle. Okay, we take one here. Eikö kelvannut? Joo, kelpaa. No niin, nyt on täällä yksi syö. Tuon sama se ei. Enként masszavról biztos lenne. Jöttek én úgy jól? Elle est encore en train de choisir? Kuvitussa ja itse roodoslaiset kutsuu juuri näitä kahta tietä kautta nimen Kalliot. Näin yksinkertainen sitten osoite ja nimi Kalliot, koska huomaamme, että oikealla vasemmalla puolella kyllä erottuu iso, todella massiiviset sitten kalliokivet. Myös sitten oikealle jäi sitten pieni suloinen kappeli. En tiedä huomasitteko, mutta oikealla
myöskin oli sellainen pieni kiva aukio. Siinä oli sitten muutamat penkit, että voi ihailla juuri tätä ihanaa turkoosin sinistä Egeanmerta. Ja jos olette sattumalta muuten kävelleet juuri täällä päin, koska myös tuonne alas ja oikealle rantaviivalle jää sopivasti pieni kävelypolku, joten jos olette sattumalta eksyneet juuri tämän pienen suloisen kävelypolun puolelle, niin ehkä olette huomanneet, että täällä, jossa kalliot toki sitten pitää seuraa, niin myöskin odottelee pieni suloinen kappeli, joka on sitten pyhitetty arkienkeli Mikaelille. Siinä erottui myöskin näitä lippuja, jotka leivui pohjois- ja etelätuulen mukaan. Ja jos olette toki sitten eksyneet tämän pienen kappelin puolelle Elialle, mutta myös hyvin yleinen on sekin tapahtuma, että korkeat vuoret on Kreikassa Nihjaman mukaan. Me tulemme joskus illalla sitten ajaa profeetta Elian vuoren huipulle, joka profeetta Elian vuoren Roodoksella on toiseksi korkein. Ai tuossa on lentokone. Joten täältä sitten vuoren huipulta lähdetään taas jälleen tuonne länsirannikon pääväylälle ja länsirannikon tietä pitkin pikkuhiljaa kohti Kritinia-nimistä kylää. Kritinian kylään tulemme sitten lähenee joskus puolen tunnin päästä. Toki sitten kun ollaan vierailtu todella mahtavan linnan puolella, lähdemme matkaa jatkaa. Ja siitä seuraava pysähdys tulee itse Kritinian kylä. Pieni suloinen kylä meitä odottelee. Siellä lähdemme suoraan saaren keskustaan. Siellä meitä odottelee Roodoksen korkein vuori, Attavirus-niminen vuori, jolla Attavirus-vuorella riittää korkeutta 1214 metriä merenpinnasta laskettuna. Ja siellä vuoren rinteellä, vuoren kainalossa, odottelee muuten viinituottaja kylä nimeltään Empona. Ja kun Emponan sinnepä jää tuonne vähän taustalle linna. Sehän on kuin piste iin päällä, jos on maisemista kyse. Meri taustalla oikealle takana. Ja nämä ihanat pienet. Atlas. Yes. How much? 38. 38. Yes. Okay. 38 and 33. 33. Atlas one. Come here, this one. Oh guys, wanna drink it?
stackars vän. Där, Oma. Jag trodde jag var sin förut.